kaikki nyky-Suomen kulttuuriset ja poliittiset instituutiot, hyödylliset ja monet vahingollisetkin, ovat peräisin samasta sotkan munasta, niin kuin kalevalalainen maailma. Eli 1800-luvun kielitaistelu Suomen ja Ruotsin välillä on synnyttänyt tavattomasti hedelmällistä ja elinvoimasta ja sellaista, mikä edelleen näkyy tässä 2000-luvun muuten perijuuriltaan muuttuneessa maailmassa. Fennoman ja suomalaisuusliike syntyi yleiseurooppalaisen kansallisromantiikan hengessä. Meillä se tarkoitti väestön enemmistön suomen kielen aseman parantamista ja suomenkielisen väestön, suomenkielisen kulttuurin, suomenkielisen tieteen edistämistä. Ja kulttuurirahasto on yksi 1800-luvun kielitaistelun lapsi, ennen kaikkea Fennomanian lapsi. Ja 1930-luvun lopulla Fennomanian jälkiaallossa ja Helsingin yliopiston kielitaisteluiden innoittamina suomenkielinen yliopistoväki pyrkii edistämään tieteen ja taiteen asiaa suomen kielellä. Ajatus uuden kulttuurirahaston perustamisesta syntyy vapaamuotoisessa keskustelupiirissä, joka tunnetaan nimellä kesäyliopistolaiset. Heidän innoittaminaan uuden hankkeen taakse asettuu useita yhteiskunnallisia päättäjiä ja kulttuurivaikuttajia. Uudelle kulttuurirahastolle ryhdytään keräämään varoja näyttävän kampanjan avulla. Yli 30 000 kansakoululaista kulki talosta taloon ja ovelta ovelle suorittamassa rahaston perustamiskeräystä. Perustamiskirjaan sai merkitä nimensä jokainen, joka lahjoitti vähintään 10 silloista markkaa. Lähes 200 000 nimeä kertyi tähän kulttuuriadressiin. Todellisia suurlahjoituksia saadaan liike-elämältä ja myös yksittäisiltä kansalaisilta. Maatalon emäntä Helmi Nuuttila lahjoittaa ensimmäisten joukossa 500 000 silloista markkaa. Kahden vuoden uurastuksen jälkeen Suomen kulttuurirahasto perustetaan 27. päivä helmikuuta vuonna 1939. Juhlatilaisuuden avajaispuheen pitää Suomen Pankin pääjohtaja Risto Ryti. Hankkeen puuhamiehestä, maisteri Lauri Puntilasta, tulee Suomen kulttuurirahaston ensimmäinen yliasiamies. Kun kulttuurirahaston toiminta on juuri päässyt alkuun, Suomi joutuu toiseen maailmansotaan. Sodan aikana Suomen kulttuurirahasto vastaanottaa useita suurlahjoituksia. Säätiön historian suurin yksittäinen lahjoitus tulee vuonna 1943 makeistehtailija Heikki Huhtamäeltä. Myös liikenaiset luottavat kulttuurirahaston turvaan, ja 40-luvun lopulla rahastoa lähestyy kiinteistöliiketoiminnalla vaurastunut Maili Autio. Suomen kulttuurirahastoon perustetaan teollisuuden keksintöjen tukemista varten Maili Aution oma nimikkorahasto. Rahaston keksintötoimiston puoleen voivat kääntyä kaikki ne, jotka arvelevat tehneensä uuden ja hyödyllisen keksinnön. Ja professori Walter Keltikangas ovat keksineet mittarin, jolla pinon todellinen puumäärä voidaan mitata. Mittari on varustettu liikkuvilla puikoilla. Mittari painetaan pinon sivua vasten. Luetaan lukema, joka on tällä kertaa 82. Työnnetään puikot jälleen mittausasentoon. Pyrittiin niin kuin saamaan keksintöjä Suomeen, jotta suomalainen liike-elämä voisi mennä eteenpäin. 1950-luvulla syntyy yhtyneiden kuvalehtien VSOY:n ja kulttuurirahaston yhteistyönä uusi kirjallisuuskritiikkiin erikoistunut Parnasso-lehti. Parnasso on tietysti sen lähtökohta on panna vauhtia tähän suomalaiseen nukkuvaan kirjallisuuteen. Lehden toimitus muuttaa kulttuurirahaston tiloihin Boulevardi 5. 60-luvulla suomalaiset muuttavat joukoittain syrjäseuduilta teollisiin taajamiin ja kaupunkeihin. Ennätyksellinen muuttoaalto nostaa huolen maaseudun kulttuurin köyhtymisestä. Kulttuurirahastossa ryhdytään rakentamaan koko Suomea kattavaa maakuntarahastojen verkostoa. Maakuntarahastot oikeastaan syntyvät hyvään aikaan, ja siinä on tämä nimikkorahastokonsepti ollut mukana, että
valistuneet ja ehkä hiukan vaurastuneet ihmiset ovat pystyneet omaa nimeään kantavan rahaston osoittamaan sinne kulttuurirahaston hyvän hallinnon ja hyvän varainhoidon hoidon piiriin. Keski-Pohjanmaan rahasto on se kanava, jonka kautta minä saan vaikuttaa tähän maakuntaan ja tähän maahan. Onhan se identiteetin kasvatusta se, että niin nuoret pääsevät omia rajojansa kokeilemaan ja omaa energiaansa purkamaan joko tutkimukseen tai työhön tai taiteeseen tai mihin tahansa, niin mikä paremmin semmoista identiteettiä kasvattaa kuin tämmöiset asiat. Vuonna 1962 Lauri Puntila on vuosijuhlapuheessaan ajan hermolla. Hän nostaa esille naiset reservinä, jota pitäisi hyödyntää kulttuurityössä. Naistoimikunta oli 60-luvulla tosi merkittävä ja keskeinen tekijä. He esiintyivät telkkarissa ja kirjoittivat lehtijuttuja ja nostivat naisen asemaan liittyviä kysymyksiä esille. Meillä Suomessa jo naisten koulutustaso on korkeampi kuin miesten. Tuntuu siltä, että tässä asiassa tulee olemaan vaikeuksia, koska perinteellisesti on ollut tapana, että mies on viisaampi kuin vaimo. Ja nyt tällaisten avioliittojen solmimismahdollisuudet, jos suuri osa kansasta haluaa mennä naimisiin, niin täytyy hyväksyä myös se, että vaimo on käynyt koulua enemmän kuin mies. 70-luvulle tultaessa myös Suomen kulttuurielämä puolue politisoituu. Suomen kulttuurirahastossa ei kuitenkaan haluta asettua minkään poliittisen aatteen kannattajaksi ja rahasto vetäytyy pois aktiivisesta roolista kulttuuripolitiikassa. Eli istuttiin bulevardilla ja jaettiin rahaa hakemuksille, mutta ei muuten otettu hirveästi kantaa asioihin. 80-luvun alussa Suomen kulttuurirahastossa otetaan askel kohti näkyvämpää roolia, kun säätiötä lähestyy määrätietoinen lahjoittaja. Minä nimittäin soitin siitä kulttuurirahastolle ja ilmoitin, että minulla olisi aikomus, mutta että mulla on myöskin vaatimus. Lahjoituksen edellytyksenä on kansainvälisen laulukilpailun perustaminen. Kansainvälisestä Mirjam Helin laulukilpailusta on tullut yksi maailman arvostetuimpia laulukilpailuja. Mirjam Helin itse luuli lahjoitusta tehdessään, että hän ehtisi nähdä yhden kilpailun toteutuvan. Mutta ennätti kokea peräti 5 kilpailua elämänsä aikana. Ja tämä kaikki perustuu siihen, että uskotaan johonkin. Säätiörahahan ei myönnetä sillä perusteella, että se kuuluu jollekin. Vaan se myönnetään sillä perusteella, että joku haluaa myöntää jollekin, joku uskoo johonkin ja myöntää sen takia. Tässä on se perustavanlaatuinen ero tähän julkiseen valtaan. Yksittäisten lahjoittajien nimikkorahastot ovat tärkeä kivijalka rahaston toiminnassa. Suomen kulttuurirahasto ja sen eri maakuntarahastot vastaanottavat vuosittain yli 15 000 hakemusta, joita käsittelee yli 300 tieteen ja taiteen asiantuntijaa. Tavoitteena on, että kaikki asiantuntijat vaihtuu vuosittain, eli aina on eri porukka arvioimassa niitä hakemuksia. Kulttuurirahaston yksi iso valttihan on se, että henkilöstöä on vain 30. Kaikki muu perustuu luottamusmiesten korvauksettomaan, täysin palkkiottomaan työhön. Ja se, että meillä on nimettömät asiantuntijat, siis ei tiedetä ketkä on antamassa lausuntoja, niin se antaa mahdollisuuden vähän priorisoida siinä enemmän. Ei jaeta hyvin paljon pieniä apurahoja, vaan satsataan sitten kunnollisemmin niihin, jotka kaikkein parhaiksi arvioidaan. Taustalla vaikuttavasta apurahojen jakajasta on jälleen kuoriutunut aktiivinen kulttuurivaikuttaja. Sitten viimeinen 10 vuotta on taas otettu vähän aktiivisempi rooli ja pyritty vaikuttamaan asioihin omilla aloitteilla. Aloitteiden toivotaan antavan alkusysäyksen pysyville yhteiskunnallisille hankkeille muuttuvassa maailmassa. Merkittäviä tällaisia hankkeita ovat olleet muun muassa niin kutsutut kirjatalkoot, maamme kuntien kirjastojen kirjahankintoja varten.
Vuonna 2008 Suomen kulttuurirahasto käynnisti mittavan nuorten syrjäytymistä ennaltaehkäisevän myrskyhankkeen. Myrskyssä me haluttiin auttaa erityisesti sellaisia nuoria, jotka ei muuten joudu kulttuurin kanssa tekemisiin. Siinä taiteilija osaa tukea nuoria niin kuin itse tuottamaan sitä taidetta. Tänä päivänä myrsky puhaltaa ympäri Suomea. 3 vuoden satsauksen jälkeen hanke jatkaa nyt lasten ja nuorten säätiön vetämänä. Suomen kulttuurirahaston perustamisesta on kulunut 75 vuotta. Hankerahoituksia, stipendejä, apurahoja ja palkintoja on rahaston historian saatossa jaettu nykyrahassa mitattuna 700 miljoonan euron edestä. Tuhannet suomalaiset saavat vuosittain Suomen kulttuurirahastosta tukea työlleen. Vuosien saatossa tapahtuneet muutokset yhteiskunnan rakenteissa, kulttuurin ja tutkimuksen tehtäväkentässä ja suomalaisten arkielämässä heijastuvat rahaston toiminnassa ja apurahojen jaossa. Ehkä kulttuurirahasto on sillä tavalla tällainen koko Suomen kuva. Ei ole mitään liian pientä tai liian suurta, jossa kulttuurirahasto ei olisi mukana. Se on sirkus, taiteen tukemista, tieteellistä tiukkaa tutkimusta, akateemisen maailman tukemista. Ei ole mitään sellaista elämänalaa, mun tietääkseni, jota kulttuurirahasto ei olisi tukenut.